kaikille. Tällä viikolla minun pitäisi kertoa teille noista pääsykokeista. Ja sitähän itsellä on jo melkein pari vuotta aikaa, kun on viimeksi pääsykokeissa ollut, mutta aika hyvin ne on jäänyt tonne muistiin. Ne oli kolmivaiheiset. Ekaksi me mentiin semmoiseen auditorioon, jossa tehtiin sitten erilaisia tehtäviä. Niihin tehtäviin ei oikein voinut ennalta niin kuin valmistautua millään tavalla, mutta kuitenkin vähän silleen, että oli matematiikkaista ja äidinkieltä ja vähän kaikkea vastaavia tehtäviä, joo. Meillä oli ryhmäkeskustelu ja saatiin tietty aihe, josta meidän piti sitten keskustella porukassa. Sitten meillä oli psykologin haastattelu ja hänen kanssa keskusteltiin vähän omasta motivaatiosta ja opiskelusta ja kaikesta muusta sellaisesta. Mie en tiedä, mitä tuolla tapahtuu, siksi me kuikin tonne. Ollaan siis juuri. Joo. Tässä tulee nyt vähän pieniä vinkkejä.